Tervetuloa Frameon ohjevideoihin! Tässä videossa näytän sinulle, kuinka lähettää video ilmaisesta Frameo-sovelluksesta älypuhelimellasi Frameo-kuvakehykseen. Gallerian yleiskatsauksessa aloita valitsemalla video, jonka haluat jakaa. Voit nähdä jokaisen videon pituuden pikkukuvasta. Kun olet päättänyt, minkä videon lähetät, paina seuraava iPhoneistasi tai paina seuraava nappia Android-älypuhelimestasi. Valitse listasta, kenelle haluat lähettää videon. Voit lähettää videon useaan kehykseen samalla kertaa. Seuraavaksi kirjoita lyhyt kuvateksti lisätäksesi lyhyen tarinan tai hauskan kommentin videoosi. Siirrä sitten videotasi vetämällä sitä pitkin aikajanaa tai liikuttamalla painikkeita muuttaaksesi videosi 3–15 sekunnin pituiseksi. Paina kaiutin näppäintä mykistääksesi videosi. Nyt olet valmis painamaan Lähetä video-näppäintä. Riippuen internetyhteytesi nopeudesta, se ilmestyy kehykseen hyvin pian ja vastaanottajat voivat nauttia hienosta videostasi. Nyt kun tiedät, kuinka täyttää kehyksesi videoilla, katsotaan, kuinka navigoit kehyksesi diaesityksessä seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit!